Lämpimästi tervetuloa tänne Koillismaan vihreiden Kuusamon kuntavaaliehdokkaiden järjestämään vihreän elinkeinoiltaan. Meillä on kunnia saada, ensinnäkin tässä on meidän monia ehdokkaita, jotka sitten aktiivisesti varmasti kyselevät meidän asiantuntija-alustajaltamme, Kaisa Valkama-Kettuselta, Kuusamon yrittäjien puheenjohtajalta. Hän pitää meidän alustuksen Kuusamon yrittäjien yhteistä näkemyksestä niin Kuusamon kehittämiseksi. Ja Kaisa Valkama-Kettunenhan on käynyt tuolla muillekin puolueille, niin kokoomukselle ja ymmärtääkseni on menossa keskustalle puhumassa, että hän käy puhumassa kaikille puolueille tasapuolisesti, jotka kutsuvat. Yrittäjät tietenkin haluavat jakaa informaatiota kaikille tahoille, päätöksentekijöille, että mikä heidän näkemys on. Niin meillä on tosiaan ilo ja kunnia saada tänne Kaisa Valkama-Kettunen tuosta Jarmian kunniakkaan Jarmian yrityksen voima niin kertomaan näkemyksiä. Ja sitten toivottavasti on ehdokkailla hyviä kysymyksiä ja keskustelua. Niin, olepas hyvä. Areena on sinun, Kaisa. Lämpimästi tervetuloa. Kiitos. No niin, hyvää iltaa. Ensinnäkin tervetuloa, vaan kiitoksia kutsusta. Kiitos. Sain tulla tänne tosi mielelläni, tuun ja tosi mielelläni keskustelen näistä asioista. Mun nimi on tosiaan Kaisa Valkama-Kettunen ja toimin yrittäjien puheenjohtajana täällä Kuusamossa. Mä oon toisen polven yrittäjä tuosta kunnittain tien toiselta puolen Jarmiasta. Yritys täyttää 43 vuotta nyt toukokuussa ja minä olen ollut siinä vastuullisena sitten minusta 9. vuosi, että menee aika nopeasti. Kolmannen polven yrittäjä olen täällä Kuusamossa, että isän kautta sitten kolmannessa polvessa, että 50-luvulla on meidän isän vanhemmat pystyneet tässä pitkän tiellä kauppiaaksi. Yrittäjäjärjestössä mä oon ollut mukana oikeastaan ihan alusta lähtien, kun olen yrittäjäksi ryhtynyt. Ensin tämmöisellä nuorten yrittäjien asioilla, silloin siihen pyydettiin mukaan sitä viemään eteenpäin. Ja sitten olen ollut hallituksessa, onko nyt 7. vai 8. vuosi jo yrittäjähallituksessa ja sitten hyvinjäsenenä ja sitten ollut rahastohoitajana ja sihteerinä ja varapuheenjohtajana ja nyt sitten loppuviimeen puheenjohtajana. Tänään niin mä ajattelin, että jos mä ensin kävisin läpi ihan yleisesti suomalaista yrityskenttää, miten nämä niin yritykset jakaantuu vähän täällä Suomessa, että lähinnä oikeastaan työllistämisen suhteen, että miten pienet yritykset ja suuret yritykset työllistää. Ja sitten sen jälkeen niin katsotaan sitten, minkälaisia ajatuksia on meillä tästä niin kuin Kuusamon elinvoimaisuuden säilyttämiseksi ja näin, että mihinkään ihan pieni yksityiskohti en tässä mene, mutta tosi mielellään jutellaan sitten kyllä tämän jälkeen. Tässä on ihan vain yrittäjyydestä Suomessa. Eli vuoden 2015 helmikuussa Suomessa on ollut työllisiä ja työllisyysprosentti on 66,6. Suomessa on vajaa 300 000 yritystä ja nämä yritykset työllistää 1 400 000 ihmistä. Ja näistä vajaasta 1,5 miljoonasta ihmisestä niin PK-sektori eli pienet ja keskisuuret yritykset työllistää 900 000 henkilöä. Ja yrityksistä 98,9% on alle 50 hengen yrityksiä Suomessa. Ja tämä on sellainen asia, mitä ei monesti ehkä hoksata, että kuinka iso osuus on oikeasti näitä pieniä alle 50 hengen yrityksiä Suomessa. Ja sitten myös tämä luku tässä näin, niin on aika merkittävä osuus. Osaatko sanoa summittaisesti, kuinka paljon on yhden hengen yrityksiä? Joo, 177 000. Mm-hmm. Joo, sen verran. Vain eteenpäin seuraavasta kaudusta. Sitten jos työllistämistä katsotaan, niin vuosina 2001-2012 niin yli 250 hengen suuryritykset palkkasivat tuon verran, eli 7 000 ja 5 000 henkeä. Ja sitten samaan aikaan, samoina vuosina, PK-sektori palkkasi 100 000.
olikin vielä tämä, että yksi yrittäjä toimii 177 000 ihmistä. Ja tuota, tämä 177 000, niin nythän on hallitus on esittänyt tavoitteeksi, että pitäisi saada Suomeen lisää työpaikkoja 200 000. Tässä on 200 000 ihmistä työllistettyä lisää. Ja tuota, tässä nyt sitten, että jos meillä on yksi yrittäjä, niin on 177 000 ihmistä, niin jos edes osa heistä pystyisi palkkaamaan toisen henkilön, niin siinäkin jo tulisi iso vaikutus tähän. Ja tuota, Kuusamossa yrityksiä on 121, ja työllistää vajaa 3000 henkilöä. Ja tuota, näistä nyt sitten, tästä Kuusamon yrittäjistä puhutaan, niin näistä yrityksistä, jos on 821, niin vähän vajaa 300 on meidän yhdistyksen jäseniä. Onko tämä ihan niin kuin tämänhetkinen? No tämä oli muistaakseni, mä katsoin tämän, olisiko ollut ihan Naturpoliksen sivuilta nyt tässä hiljana. Ei kauhean vanha kansatieto, mutta tämähän on semmoinen, että se elää kyllä koko ajan. Onko noissa, miten siis jos ajatellaan noita, kun suuryritykset on palkannut tuon verran, niin paljonko on irtisanomisia ollut tuolle ajanjaksolle, että vaan onko se huomioitu tuossa luvussa, että meillä on lisää työpaikkoja? Tämä on veikkaisin, että tämä on mä luulen, että ne työpaikat on niin kuin, että uusia, ihan konkreettisesti uusia työpaikkoja on syntynyt tämän verran, ne on tämän verran palkannut. Joo, mutta entisiä on voinut myös poistaa. On. Että eli kokonaisuutena on varmaankin sitten niin kuin miinusmerkkinen. Joo, veikkaisin, että se on oikeastaan just nämä erot on nyt syntynyt viime vuosien aikana tämän niin kuin pk-sektorin ja suuryritysten kesken, koska suuryrityksiin on vähentänyt kovasti väkeä ja tehtaita on siirretty muualle ja tuotanto on muualle, niin sen takia niin tämä on muuttunut kovasti tämä työllistämiskenttä niin sanotusti. Näkyykö tuossa sitten tämä, sanotaan näiden entisten valtionlaitosten yksityistäminen, muuttaminen osakin? Niin, kyllä varmasti. näkyy varmasti sitten, joo. Näkyy PK-sektori kuitenkin, niin ne on aika pieniä yrityksiä sitten niin oikeasti kyllä kooltaan, että sitten jos yksityistää jotakin suuria liikelaitoksia tai näin, niin ne ei sitten mene tähän PK-sektoriin. No ei varmaan. Joo, ne on sitten tuolla suuryrityksissä ja siinä aina yli 2 vuotta henkilöstöissä. Niin jonkun postin muuttaminen asiamiespostiksi, niin sehän siirtyy sillä niin, käytännössä kyllä PK-sektoriin. Joo, se menee sitten tuonne kyllä ja kyllä. Puhutaan PK-yrityksistä, niin sitten on vielä erikseen siellä pienissä yrityksissä, niin on tämmöinen kuin mikroyritykset on sitten niiden pienten yritysten sisällä. Eli ne on tämmöisiä yrityksiä, jotka työllistää 1-9 henkeä. Ja näiden osuus kaikista yrityksistä, niin 93,5. Ja sitten on pienyritykset, niin silloin pitää olla jo vähän koko ajan yrityksillä, yli 10 henkilöä töissä. 10,9 henkeä, niin 5,3. Sitten keskisuuret yritykset, niin niitä on 0,9% ja sitten suuryrityksiä, niin on 0,2% kaikista suuryrityksistä. Tämä on semmoinen, tämä keskisuuret yritykset, niin tämä on semmoinen viipale, mitä olisi hyvä saada vähän suuremmaksi tuo. Eli pitäisi tehdä niin kuin töitä sen eteen, että mikroyrityksistä siirtyisi tänne ja sitten sitä kautta kasvamalla tonne, että saataisiin enemmän niitä keskisuuria yrityksiä. Että mitä työpaikkoja sitten lisää sitä kautta. Tähän semmoinen huomio, että nyt näyttää olevaa, että koko Suomea pelastetaan tämmöisellä vientikauppa edistämisasioilla, joka tarkoittaa suuryritystä. Suomessa ulkomaille vientiä, eli ihan mitätömmä pientä viivaa tuossa.
kaikki on sen edistämisen varassa. Se elinkeinoelämä sukuvan mukaan on oikeasti kaikkea muuta, niin ei siinä yhteydessä tajuta kauheasti tulla apua, että tämä yritystoiminta näiden pienyritysten kohdalla oikeasti ei ole mitenkään. Oletteko te keskustelut ja yrittäjiä? Joo, on meidän mielestä keskustelu on monissakin yhteyksissä niin on liikaa painottunut sinne suuryrityspuolelle ihan selkeästi, että jotenkin ehkä senkin takia, että se tilanne on muuttunut niin nopeasti tässä tämän työllistämisen suhteen, että pienet yritykset ne on vaan nyt työllistävät enemmän kuin nämä suuryritykset. Mitä tähän vientiin tulee, niin tietenkin olisi toivottavaa, että myös pienillä ja keskisuurilla yrityksillä olisi mahdollista päästä sinne vientimarkkinoille mukaan. Sitähän sitä sitten toivotaan kyllä sitäkin. Niin. Ja tukea siihen. Ja tukea siihen. Hirveän paljon meillä onneksi on yrityspalveluita, jotka sitten auttaa näitä nimenomaan pieniä yrityksiä sitten pääsemään sinne koulumarkkinoille ja luo siltoja sinne. Sitä kautta saataisiin yrityksiä kasvamaan ja taas saisivat työllistettyä enemmän. Hävisi ajatus, minulla oli ulkoinenkin ajatus tähän vientihommaan liittyen, mutta se nyt katosi jonnekin, ehkä se tulee vielä tässä. Niin, seuraavassa kalvossa. Joo. No sitten tämän voi käydä oikeastaan aika nopeasti. Joo, mistä vaan kaikki, jos tulee. Tässä on nyt on nämä TK-yritysten kerrannaisvaikutukset Kuusamon kaupungissa. Minulla on teille handoutit tuossa sitten mukaan, niin voitte näitä sitten tarkemmin lukea. Mutta tässä on ihan yksinkertaisesti, kuinka paljon tulee tuloveroja ja sitten kunnallisveroa ja yhteisöveroa ja paljonko yritykset tuo ostovoimaa ja osuustyöpaikoista ja sitten yksityisistä työpaikoista ja niin edelleen. Mutta joka tapauksessa niin yritykset ja sitä kautta heidän työntekijät, niin nehän on tosi tärkeä tulonlähde kunnille. Ja työntekijöitä maksavat kunnallisverot. Vähän heiltä pitäisi olla lisää täällä. Pitäisi luoda mahdollisuuksia yrityksille työllistää. Näin voidaan mennä eteenpäin. No sitten, jos mennään sitten elinvoimaisen Koillismaahan. Meillä on tehty tämä elinvoimaohjelma, niin kuin kaikki hyvin tiedätte. Ja siinä määriteltiin, että Koillismaalla pitäisi saada 1300 uutta työpaikkaa vuoteen 2021 mennessä. Kohta. Tässä on Jari Hentilän, eli työpaikat syntyvät menestyvästä liiketoiminnasta, joten nyt tarvitaan erityisesti toimenpiteitä lisämyynnin saamiseksi ja yritysten liikevaihdon kasvattamiseksi. 1300 uuden työpaikan synnyttäminen vaatii noin 240 miljoonaa euroa lisää liikevaihtoa yrityksille. Tämä on laskettu sillä tavalla, että yhden työntekijän palkkaamiseen tarvitaan, se on niin nyrkkisääntö, niin minimissään 100 000 euroa liikevaihtoa yritykselle lisää. Tämä on ihan tullut siitä tämä laskukaava, että kuinka monta sataa miljoonaa liikevaihtoa tänne tarvitaan yrityksille. Ja nyt mä muistan, mitä mulla oli sanottavana siitä tästä vientiasiasta, tässä tosiaan kannustaa näitä pieniä ja keskisuuria yrityksiä ponnistelemaan sinne vientimarkkinoille, ja nyt kun tämä maailma muuttuu, niin hyvätä vauhtia kaiken tämän digitalisaatioon ja tämän teknologian kehityksen myötä, niin mehän ollaan ihan kohta siinä tilanteessa, mutta oikeastaan ollaan jo siinä tilanteessa, että ihan kaikki yritykset toimii globaaleilla markkinoilla. Me ollaan siinä samassa lipussa kaikki. Se on näin. Ja se tulee menemään siihen suuntaan ihan enemmän. Että vaikka me ollaan täällä Kuusamossa toimitaan, niin silti kaikki globaalit asiat vaikuttaa meihin. Esimerkiksi hyvä esimerkki mun mielestä on tuollainen Pölkyn saha, joka silloin kun oli arabikevät ja Egyptiin tuli kriisiä, Egyptiin saatu toimitettua puutavaraa,
sen tuli kriisi, niin pökköhän oli ihan lirissä hetken aikaa, kun ei mennytkään laivat sinne. Sehän vaikutti heti myös täällä. Näin se kohdalla saati jo siinä puolessa. Niin. Tuosta täytyy sanoa tästä kolmista uutta työpaikkaa, että silloin tästä kaupunkistrategiassa keskusteltiin, niin tämä on vaan minun muistikuva, mutta voi siis muistaa todellakin väärin. Mutta silloin siellä oli 1000 uutta työpaikkaa Koulismaalle, josta 700 Kuusamoa ja 300 Taivakoskelle. Mutta sitten kun se meni pari kuukautta ja tuli se viimeinen paperi, niin se oli muuttunut, että 1000 Kuusamoa. Ja 1000 oli se yhteissumma, niin Koillismaalle, ja sitten se niin menikin, että 1000 Kuusamoon ja 300 Taivakoskelle. Tietenkin se on hienoa, että me tämä työpaikkamäärä saavutettaisiin ihan kumpikin. Oli se sitten 700 Kuusamoa ja 300 Taivakoskelle, tai sitten 1000 Kuusamoa ja 300. Mutta sitten ihan mielenkiintoinen, kun vertailun vuoksi voi sanoa, että olikohan Lapin läänin työpaikka sama tavoite, niin oli muistaakseni 3000. Eli koko Lapin läänin alueelle oli tavoitteena niin kuin samassa Lapin läänin strategiassa muistaakseni 3000. Että siinä mielessä Taivakosketkin 300 ja Kuusamoa 1000, niin se on todella kunnianhimoinen. Mutta se olisi kyllä joillakin rakenteellisen ratkaisulla, niin kuin tässä menee perustuva tämmöisiin, niin miten sitten niin kuin tuolta tehdään ne työpaikat, niin se on toinen kysymys, että ehdottomasti tavoittelemaan arvoinen, mutta kovaa. Niin on. Joo, en muista tätä ihan tätä valmistelupaperia, mutta muistaakseni niin tuli kuitenkin vuosi tuli lisää, niin jossain oli, mun mielestä oli ensi vuoteen 2020 mennessä, mutta sitten se tuli vuosi sitten lisää, mutta tavoite on kova, mutta ymmärtääkseni se on aika lailla välttämättä. Näin se pitää haasteita. Niin. Onko tämä kokonaistyöpaikoille vai ns. Uusille, eli se, kun täällä on kuitenkin työpaikkoja, joita varmasti poistuu. Joo, eikö pitäisi tulla siihen niin kuin lisää. Joo, tähän eli jos täältä 52 tyypin yritystä häviää, niin sitten pitäisi tuohon päälle vielä uusia tulla enemmän. Mm, just näin. Aika äärettömän kunnianhimoista. Mutta näin se on laskettu, että se on niin kuin välttämätöntä. Mutta täällä elinvoimainen säilyy. Siihen tämä liittyy. No. No sitten siinä on määritelty nämä painopistealat. Matkailu, metsäklusteri, luonnontuoteala ja alkutuotanto ja teollisuus. Ja tämä matkailu, niin tämä on aika iso köntti. Että siihen kuuluu muun muassa kauppa, luetaan tuohon matkailun alle. Että se katsotaan niin kuin jonkun matkailun tuki alaksi tai näin, että se niin kuin liittyy siihen. Ne on tuolla. Ja metsäklusteri on tietenkin iso ja sitten samoin tuo luonnontuoteala. Tämä toivottavasti olisi tulevaisuudessa isompikin, että toivottavasti näitä biohankkeita ja muita lähtee oikein kovasti rullaamaan, että saadaan niitä alueelle. Ja sitten teollisuus on tietenkin tarvitaan teollisuuttakin. Nämä on kuitenkin ne valitut painopistealat siinä. Ja näin se on siinä määritelty tässä elinkeinostrategiassa. Tämä on meidän visio, meidän pitäisi olla pohjoisen luottamuksen, luonto-osaamisen ja perheyrittäjyyden menestystarina. Tämähän oli tämä perheyrittäjyys, oli semmoinen, mikä siellä nousi hyvin vahvasti tässä strategiatyössä silloin esille. Että se oli yksi semmoinen keskeinen syy, minkä takia yritykset on täällä. Ne on se, että ne on juuret täällä. Ne on perheyrityksiä ja ne on täältä. Että ehkä sitten monesti, että jos katsoisi puhtaasti liiketaloudellisesti, niin voisi olla niin kuin järkevämpiäkin paikkoja sijoittaa yrityksille, mutta ei tämä kaikki on vain liiketaloutta. On syy täällä ja kiinnostus tästä alueesta ja kiinnostus kehittää tätä aluetta. No sitten tämmöiset nämä megatrendit. Halusin ottaa nämä tähän, kun puhutaan tulevaisuudesta ja miten tämä Kuusamo meillä säilyisi elinvoimaisena, niin kuin tuossa sivuttiin, että maailma muuttuu nyt ihan valtavalla vauhdilla koko ajan. Et missä niin meidän pitäisi pysyä täällä hereillä ja missä meidän pitäisi pysyä kärryillä.
niin Sitra esimerkiksi tällä hetkellä miettii, että muuttuuko ihmiskunta, siis koko ihmiskunta, muuttuuko se enemmän tulevan 30 vuoden aikana kuin viimeisen 300 vuoden aikana. Ja niin huimaa on tämä meidän muutos tällä hetkellä, missä me mennään. Sehän on ihan päältä huimaa. Joka vuosi tulee vaan kaikkea uutta koko ajan. Niin tämä on aika huikea homma. Ja siihen liittyy nämä teknologian kehitys. Nyt pitäisi puhua niin kuin jo tekoälystä, robotisaatiosta, bioteknologiasta. Nämä on semmoisia asioita, mitkä on ihan aivan kulman takana. Ihan just täällä. Ja sitten tämä globaali keskinäisriippuvuus, mikä tulikin jo, niin kaikki yritykset toimivat valitettavasti epävakailla globaaleilla markkinoilla. Mutta näin se vaan on, että tämän teknologisen kehityksen kautta niin me ollaan kaikki siellä. Voisiko tämä heittää sen vähän vihreän näkökulman kommentin, että tämä on tietysti aika keskeinen ongelma, että tulee koko ajan robotisaatiota ja sitten pitää kaikille riittää töitä, niin onko tämä nyt täällä ollenkaan mahdollinen. Eli sehän tulee todettu niin, että jos nämä menee riittävän pitkälle, niin päästään, niin täytyy löytää elämän sisältö jostain muusta kuin palkkatyöstä. Siellä muuten tuolle valintuvalla menee mahdottomaksi. Voit tietysti sanoa oman käsityksestä. Se, että taloutta pitäisi kasvattaa niin paljon, että töitä riittää, vaikka automatisaatio on huipussa, niin tuntuu mahdottomalta. Se on ihan totta. Tämä työelämä on hirveässä murroksessa. On tosi, tosi kovassa murroksessa, että ei varmaankaan tulevaisuudessa, niin ei varmaankaan tule olemaan semmoisia pitkiä selkeitä työuria, tai ainakin ne jää vähemmäksi, että se vaan pirstaloituu. Ja sitten voi olla tämmöistä, että ihmiset saattaa olla vähän niin kuin osin palkkatöissä ja osin yrittäjänä ja osin sitten jotenkin muuta, että sehän tulee menemään jotenkin näin. Ja sitten tämä, niin nämä työpaikat, niin ne on jo siirtynyt ja ne tulee siirtymään sitten tosi paljon muihin hommiin, niin kuin ne tulee siirtymään alalta toiselle, että niin jonkun täytyy kehittää niitä robotteja ja tekoälyä ja näin, ja täytyy niitä hoidella ja ohjelmoida ja kaikkea, että se tulee vaan niin kuin taas muuttumaan, niin kuin oli joskus, kun siirryttiin maataloudesta pois, niin silloin kanssa niin kuin paikat vaan vaihtuivat. Jos olisi vanhentuneet, mutta hyvin yksinkertaisia esimerkkejä, niin yksi monitoimikone eli Moto, niin sehän tekee noin 50 pokasaran mesturin ja 15 moottorisaran miehen työt. Nyt jotta metsäalalla työpaikat säilys, niin toisin sanoen, että täytyisikö puuta tuottaa tässä suhteessa enemmän. Tietenkin jalostusastetta voi nostaa, mutta sinänsä minusta tämä olisi jotenkin mahdoton. Eli sen keksin ratkaisuja, jotka on muita kuin se, että talousta kasvatetaan samassa suhteessa. Näin luota, että tekoäly ratkaisee tämän. No, se ratkaisut voi olla epämiellyttäviä. Toisaalta pitäisi tuohon teknologian kehityksen vastata kyllä koulutustarjonnallakin. Niin esimerkiksi Kajaanissa, kun on otettu koodaus tosi vahvasti koulutusohjelmiin, niin siellä nyt on kyllä 6 tosi isoa pelikoodausyritystä, mitkä on lähtenyt laukalle ja jokainen niistä työllistää 20 henkilöä. Ja sielläkin on niin heidän kokenein ja pätevin pelikoodari, joka on työskentelee jokaisessa näistä 6 yrityksestä, niin on tehnyt sitä jo 7 vuotta ja on ruvennut, tai siis 7 vuotta tienannut sillä pitempään tehnyt ja täyttää ensi vuonna 19. Kainuun etu on siihen panostanut, niin siellä on tämmöisiä messuja ja kehitystyötä Kajaani ammattikorkeakoulun yhteydessä. Ja taitaa olla Helsingin jälkeen toiseksi suuri pelialan niin kehitysalue on Kajaani. Ja samalla täällä tavallaan vuosina Turkollissa täällä ja Kuusimossa niin näitä nuoria, jotka on tuolla pelialalla nyt ja Kuulainissa ja tämmöisessä nyt kehittää. Mutta sitten mitä Pekka nosti, niin on hyvin vähän sama jaan kuin Pekka. Että toi sama aika, kun on tekoäly ja robotisaatio ja automatisaatio ja ihmiskunnan väkiluku kasvaa, ja vaikka kuinka on koulutettuja henkilöitä, niin todennäköisesti tulee sellainen tilanne, että me ei pystytä kaikkia työllistämään. Niin silloin täytyy niin kuin päätöksentekijöillä tehdä se niin kuin valtakunnan tasolla aina sellaisia päätöksiä, että eihän me voida sanoa, vaikka ihminen on hyvin kouluttautunut, että se on työtön.
että vaikka hän on tehnyt kaikki niin kuin on niin kuin valtiovalta sanoi, että kouluttautu, opiskelee ja sen jälkeen kuitenkin päädyt, ettei se ole töitä, niin ja sitten se työttömyyskin on monesti semmoisen byrokraattinen loukku, niin, niin siinä mielessä perustulo olisi ehkä ratkaisu siihenkin, että sitten kun on niitä lyhytaikaisia erilaisia työsuhteita, että turvataan perustoimeentulo ja sen jälkeen pystyy osallistumaan niihin lyhytaikaisiin työsuhteisiin, mitä yhteiskunnassa on monenlaisia aina, niin, niin sillä tavalla niin mahdollistaa ihmisten jonkunlainen mielekäs tekeminen siinä, kun kaikille ei riitä töitä. Että se pitäisi kyllä tunnustaa poliitikolle, että kaikilla ei tule riittämään töitä, vaikka on hyvin kouluttautunut. Se on sellainen niin kuin dilemma, mikä lisääntyy just noiden robotisaatioiden. Mun mielestä pitäisi vaikka yrityksen perustamista niin paljon mielekkäämmäksi, että jos ei ole töitä, niin sitten on mieluummin niin päin, että ei oota niitä, että onko niitä töitä ja mieluummin. Mutta silti pitää olla se joku työ, mikä pitää tehdä. Eihän se, siis se, että jos mä valin työksi, niin mun haaveammatti olisi, että mä voisin olla navettakonttu. Ja toinen olisi koiran rapsuttaja. Niin ihan kivoja hommia, mutta kun niistä ei sitä kukaan maksa. Maksaa, jos se oikein tuotteista. sanotaan, että ei ole, mutta mun mielestä niin tämä teknologian kehitys, niin tämä tuo tiettyjä vaaroja. Siinä mielessä, on haavoittuvainen. Ei tarvitse kovin isoa kriisiä, kun kaikki sähköt on poikki ja sitten mietitään, että miten se tuli tehtiin, kun ei ole mitään vehkeitä, millä tehdä. Ja sitten se, että kun kovasti on ollut huolissaan siitä, että miten korkeakoulutti tulee töitä, mutta miten nämä tyypit, jotka on tähän asti kuitenkin elämässään pärjänneet, koska on ollut näitä töitä, joissa ei tarvitse paljon koulutusta ja osaaminen tulee ja harjantuminen sillä tekemällä. Niin mitä nämä kaverit, nuoret miehet, naiset tekee? Eihän niillä ole mitään paikkaa tässä niin kuin työelämäkuviossa, jos haetaan vain ihmisiä, joilla on niin kuin huippuosaaminen. Et mun mielestä siinä niinku piilee kauhea vaara siinä, että yhteiskunnassa tulee todella suuria tämmöisiä henkisiä eriarvoisuuksia. Että on porukka, joka niinku sanotaan vaikka jo 12 vuotta, että älä kuule sinä vitti, että sä oot jo suoraan siellä porukassa, joka ei pysty tekemään mitään tämän yhteiskunnan eteen. Ja sitten se, että mun mielestä niinku tässä työelämässä sen sijaan, että mietitään sitä, että kaikilla ei ole töitä, niin pitäisi lähteä työn uusjakoon. Että ei siinä ole mitään älyä, että me koulutetaan ihmisiä tässäkin maassa niin tosi pitkälle ja aika paljon yhteiskunta kuitenkin panelostaa siihen. Niin eikö olisi järkevämpää se, että jos meillä on sanotaan 25% työvoimasta työttömänä, niin jakaa se työ uudelleen sillä tavalla, että jokseenkin kaikki, jotka on työkykyisiä, niin pääsisi siihen työhön. Tehdään lyhyempää aikaa. Tehdään vähän pienemmällä palkalla. Silloin tiettyjä kustannuksia yhteiskunnassa vähempi. Ihmiset on terveempiä, koska työelämässä olevat on yleensä terveempiä kuin ne, jotka ei ole työelämässä. Varmaan se tietty säännöllisyys elämäntavoissa ja tietty se, onhan siinä taloudellinenkin juttu. Mutta se, että jokaisen pitäisi olla valmis tinkimään siitä, että mä oon sanonut jo varmaan 15 vuotta, että mä voin 20% palkkaani pienentää, kun löytyy riittävää, kaikki lähtee siihen. Ja pienennetään 20% sitä työaikaa, että kaikille riittää sitä järkevää tekemistä, koska toisaalta ei se voi olla niin kuin yhteiskunnassa sille, että jollekin annetaan tämmöinen näennäistyö, että se vahtii jotain kuusen kasvua jossain korpisuorella. Että kyllähän kaiken tekemisen pitäisi tuottaa jotakin niin kuin siinä mielessä, jos ei aineellista hyvää tuota, niin sen pitäisi kumminkin jotain henkistä, fyysistä hyvinvointia tuottaa. Eikä se voi olla pelkästään, että se tuottaa sille ihmiselle itselleen sen mielihyvän. Että sitä pitää saada myös muiden yhteisössä sitä. No tuo mitä Marjo sanoi tuosta pelihommasta, niin sehän pystyisi oikeastaan edustaa sitä, että ihmiset keksii hommia sinne palvelee toisiin ja ne tietysti maksaa silloin ristiin siitä, mutta jos sitä laitetaan mielekkää, että on se silloin hyvä ratkaisu kyllä. On, mutta sinänsä, että
okei, jos se tuottaa sitä hyvinvointia, mutta jos se ei tavallaan millään tavalla paranna ihmisen elämää, niin kyllähän sillekin tulee jossain vaiheessa seinä vastaan. Sitä on tosiaan ongelma aineet sekaiset, jos yhteiskunnassa on työtä hyvin paljon tekeviä huippuosaajia ja tämmöisiä näennäistyöllistettyjä tai perusturvalla eläviä, niin se tässä on yhteiskunta sopu säilymään. Eli nämä ihmiset ei saisi ruveta arvostelemaan toisiaan ja piikittelemään ja riitautumaan. Ja se edellyttää jonkinlaista asennemuutosta. Tai se on sitä työn uusjako. Niin, no, sillä tavalla mä uskon, että molemmat lukuttaa sillä työn uusjako ja yrittäjyyden suosiminen ja perustulo, niin ne kaikki voisi niin mennä myös synergisesti yhteen, että monet mikro- ja pienyrittäjät on myös toimeentulon kanssa kamppaileja, ne on hyvin tiukalla. Että se perustulo auttaa myös yrittäjiä, silloin saattaisi olla, niin kuin me on moni mikroyrittäjäksi, uskaltaisi lähteäkin, että sen päälle voisi sitten kerätä lisää, että olisi niin kuin turvattu. Ja monesti se yrityksen perustaminen ja se alkuvaihe voi olla haasteellista, että siinä ei välttämättä kaikki mene ihan putkeen, niin että sitä selvisi siitä alkuvaiheesta ja sitten pystyisi jatkamaan siellä yrittäjien uralla. Ja että se niin kuin muuskas, että se palvelisi yrittäjiäkin se perustulo. No, perustulo on hyvä puoli, jos just se, että siinä työllisyyden ja työttömyyden rajan niin kuin muuttuisi epäselväksi liukuvaksi sarjaksi. Siinä ei välttämättä sit ihmiset voi leimautus kovin tuohon asiaan. Ihan samaa mieltä, että jotakin niin kuin radikaalia tässä täytyy tulevaisuudessa näiden asioiden edessä kyllä kehittää ja keksiä, että se on ihan tosi homma, että nämä ei ole niin kuin, nämä on vaan niin kuin väistämättömiä nämä. Meidän täytyisi vaan koittaa niihin sopeutua parhaalla mahdollisella tavalla ja saada tämän sitten onko ne väistämättömiä? Tuo kestävyyskriisi on periaatteessa. No se on varmasti, että tällä menolla niin ollaan tuhlattu jo monta kertaa kaikki. Toisaalta tuostakin on mahdollisuutta bisnestä tehdä, jos ajattelee, että miten paljon sitä tavaraa on kaatopaikoilla. Ja kyllä jos kierrätys saataisiin niin kuin kunnolla pyörimään siis sinne, että kaikki mitä tulee, niin ne menee johonkin ei-kaatopaikalle. Niin kyllähän siinä luonnonvaroja säästys ihan älyttömän määrä. Nämä on siis Sitran megatrendejä, nämä ei ole mun eikä Kuusamo yrittäjien paikalla. Kyllä nämä on ollut tässä varmaan tuo, joka Sitralla tekee megatrendi juttu, niin se kävi meidän koulutuspäivillä, kävi niin kuin nämä megatrendit maatalouteen vaikuttaa. Ja mun mielestä se oli kyllä huolestuttavaa, siis se, että ajatellaan, niin kuin maanviljely muuttuisi, että siellä on robotit ja muut, jotka mittaa kaikkea. Ei heti, mutta sinällään se, että... Ja ehkä sitten näistä pitäisi koittaa poimia, niin kuin, ei nähdä näitä vaan uhkana, vaan oikeasti koittaa kääntää sieltä ne mahdollisuudet. Ja varsinkin mä näen, että nämä varsinkin tänne periferiaan, ja näistä varmasti löytyy sellaisia mahdollisuuksia tänne. Nämä tuo meidät sinne kaiken ihmisen keskelle. Ruoka siis maailmassa muualla, niin keskisellä palvelukoskolla, niin paikat saastuvat ja on myös ruokatuotannon pulaa ja muuta, niin täällä kaikki, mitä maatalous tai kalatalous tai porotalous tai lihatalous, niin tulevaisuudessa on markkinat ja samalla tavalla niin täältä mitä muutakin resursseja, niin pystyy metsätaloudesta ja muusta, niin joutuu käyttämään, niin ne löytyy. Mutta tietenkin jos se, että pitää meillä tehdä myös osa tehdä se kohtuudella, ettei syödä sitten omaa jalkaa sinne. Niin. Tai saastuttaa paikkoja. Niin, näinpä. No niin, minä tähän yleisön edustajana sanon tässä, kun oli näin, että tämä on todella tärkeä asia, vaikka sittenkin kysyy, että mitä tapahtuuko vai eikö kysymysmerkki ole siinä, ei siis oikeastaan kuvaile, että mitä oikeastaan tapahtuu, vaan kysyy, että tapahtuuko jotakin, mutta jos jotakin tuommoisia tapahtuu, niin kuin luultavasti tapahtuu, niin paikallispoliitikoillakin päättäjillä, ketä tässä nyt päättäjiksi lähteviä ihmisiä on ja yrittäjät, niin voiko olla tulevaisuuden kannalta sopivaa, jos noiden asioiden suhteen ollaan vain sivusta kattoja.
mikä on se keino ja vaikutusmahdollisuus, mitä tällä paikallisesti voidaan toivottavasti tehdä. Että toivoisin, että ei olla vaan sivusta katsoja. Joo, mä toivon ihan samaa ja sen takia mä oikeastaan nämä haluan niin tuoakin esille, kun mun mielestä nämä pitää ottaa huomioon meillä. Meillä on vaan pakko näihin kiinnittää huomiota mun mielestä. Että uskoisin, että ainakin jotain tämmöistä tulee kehittymään, että ei me voida sille mitään täällä, haluttiin tai ei. Ja mä sen verran haluan tuohon, nyt tähän, mitä Marjo sanoi tästä koulutustarjonnasta, niin siinäkin on semmoinen huoli, että miten me saadaan koulutustarjonta ja koulutuspaikat pysymään tässä mukana tässä nopeassa kehityksessä, kun koulutusohjelmat ja nämä, niin ne vaatii tietyn valmisteluajan ja sitten monesti käy vähän, että ne on jo sitten vähän jo niin kuin jäljessä tietyillä aloilla, kun ne tulee tarjontaa ja sitten ensimmäiset opiskelijat tulee, niin sekin on semmoinen tärkeä asia. Ja sitten tästä perustulosta, niin nythän siinä on se perustulokokeilu käynnissä, niin sehän on tosi mielenkiintoista sitten kuulla, että mitä siitä sitten seuraa. Ja sitten näiden työpaikkojen suhteen, niin se mitä tänne Kuusamoon tarvitaan, niin meidän tarvitaan pysyviä ympärivuotisia työpaikkoja lisää. 1000 tänne Kuusamoon. Niin ei vaan niin, että tullaan sesonkityöhön ja kirjat on jossain muualla ja sitten lähdetään sesonkin jälkeen pois ja verotulot menee muualle maahankuntiin, vaan mehän tarvitaan tänne ihan asukkaita, lisää asukaspohjaa ja työpaikkoja, niin nyt on Naturpoliksella on menossa semmoinen selvitystyö, että saataisiko me jotenkin luotua näille ihmisille pysyviä työpaikkoja siten, että he olisivat töissä jossain toisessa yrityksessä osan aikaa vuodesta ja sitten jossain toisessa yrityksessä osan aikaa vuodesta. Että olisiko tämmöisiä, löytyykö jotakin synergiaa jotenkin yritysten tai alojen välillä. Ja Naturpolis sitä nyt selvittää ja jos nähdään, että se on niin kuin mahdollista, niin sitten sitä on kai tulossa ymmärtääkseni hanke. Eli sillä sitten muotoisi tämmöisiä pysyviä ympärivuotisia työpaikkoja. Mä otan sen, että Kuusamossa on yrityksiä tuo yli 800. Onko sitä mitään tilastoa, minkä tyyppisiä yrityksiä kaikkinensa on? Mulla ei ole mitään tilastoa siitä. Ne löytyy itse asiassa Naturpoliksen sivuilta löytyy kaikki yritykset. Mutta Kuusamossa on tosi laaja kirjo. Kirjoyrityksiä, tietenkin on matkailuyrityksiä paljon ja oikeastaan nämä niin kuin noin painopistealat, mitä tässä katsottiin, aina semmoisen matkailu- ja metsäklusteri ja luonnonvara-ala ja sitten teollisuuttakin on. Täällä on suuria työllistäjiä, niin on tietenkin Hoka-keskus ja Pölkky suurempana. On täällä ihan valmistustoimintaa. Ja muistoa tehdään ja näin. Mutta sieltä tosiaan löytyy ne kaikki, niin se on ihan mielenkiintoista käyttää kunnostaan, mitä on tosi paljon. Sitten voidaan mennä seuraavaan, niin myös sitten Koivismaalle. Miten nämä megatrendit, mitkä täällä sitten vaikuttaa, niin tämä teknologian kehitys ja digitalisaatio, niin erityisesti digitalisaation kautta niin meillä on kyllä huippumahdollisuudet täällä toimia ja elää ja yrittää. Eli esimerkiksi itse kun meillä on myös tuo kauppa tuossa, niin kyllä se tämmöinen kaupa-alakin on ihan huikeassa murroksessa kyllä ja siihen tulee tämä digitalisaatio kovaa kyytiä, niin sekin pitäisi nähdä enemmän mahdollisuutena kuin uhkana. Että ihan tämän netin kautta niin mekin pystytään toimimaan ihan muilla markkinoilla kuin vain tässä Kuusamossa tai Suomessa. Mutta siinä on kyllä, kyllä mahdollisuutta. No sitten on tämmöiset valitettavat, nämä on väestö ikääntyy ja sitten Suomessa kaupungistuminen on nämä tämmöisiä faktoja. Näillä mennään, ei voi mitään, että ellei me käänny tätä kekkaa nyt täällä jotenkin, mutta kyllä ainakin toistaiseksi näyttää siltä, että meidän väestö ikääntyy ja sitten kaupungistuminen on semmoinen tosiasia.
Mutta näinkin me saadaan niinku valitettavan väestö ikääntymisessä. No, ainakin se on silleen, että me vähennytään täältä koko ajan. Ja näitä on kohta Tilastokeskuksen sivuilta poimittu tämmöiset ikäjakauma-ennusteet, mitä se tulee olemaan 2030 vuonna, jos koillispaan tämä ikäjakauma. Niin jos ei meille muuta nuoria ihmisiä tai tänne synny lisää ihmisiä, niin ihmiset vanhenee ja mitä jää jäljelle. Se vaan on näin, mutta siitäkin voitaisiin nyt niin kuin koittaa muuttaa sitä kehitystä, että voitaisiinko me siitäkin poimia jotakin positiivista, jotakin tähän palvelutarjontaa tai jotain tämmöistä. Tästä jos saa monta bisnestä, kun väestö ikääntyy ja kaupungistuminen, niin tuetaan sinne maaseudulle ja korpeen näitä pieniä hoiva-alan yrityksiä pistämään pystyyn. Moni saattaa kuitenkin mieluummin viettää jossain luonnonläheisyydessä ne eläkepäivät tai viimeiset elinvuodet sen sijaan, että haluaa jossain keskellä kaupunkia. Ja sitten tietysti se, että jos ajattelee näitä yksityisen sektorin hoivapaikkoja, niin ne on kohtuullisen kalliita asiakkaalle, jos se ei saa maksu sitoumusta. Ja varmasti jossain kaupungin keskustoissa lähialueella, niin siellä on niin kuin sanotaan jo rakennuskustannukset, kiinteet kustannukset aika korkeita. Et periaatteessa todennäköisemmin voisi ajatella, että jossain esimerkiksi kysymys on, että jossain Virkkulan kylällä tai jollain muulla sivukylällä, niin tämän rakennuskannan ja ne asumiskustannukset voisi saada ehkä vähän matalammalla. Joo, ihan justiinsa tämmöisiä. Ja ehkä justiinsa siinä vähän ikääntymisessä on myös se ongelma, että pitää saada kunnalle verotuloja. No korvaan kalskahtaa tuo ongelma. Joo, ei mitään, eikä väestön vanhenemisessä ei sinänsä ole mitään ongelmaa, mutta se pitää vaan ottaa huomioon. Se on aika yleinen sana nykypäivänä, valitettavasti. Joo, mutta se pitää vaan ottaa, niin kuin, se pitää ottaa realiteettina ja se pitää vaan ottaa huomioon ja se pitää sitten nähdä, että näin tulee käymään ja mitä sille sitten tehdään. Eihän siinä. Helena on ikäihmisten hoitoalalla. Niin joo, eikä mulla mitään ikäihmisiä vastaan, että tuskin kellään on, mutta näin vaan niin kuin väestön kehityksen kannalta, niin se on vaan se on iso asia. Tämä on sellainen asia tietysti, missä on paikallinen ja globaali näkemys on täysin ristiriidas, eli ollaan huolissaan maapallon väestön kasvusta, mutta kyllä se kaikki voi olla oman alueen väestön lisää. Niin, aina täällä. Niin, aina kerrottuna niin asia on tietysti niinkin, että jos maapallon väkiluku stabilisoituu, mitä en pidä kyllä mahdottomana, koska kuitenkin Afrikkaa lukuun ottamatta syntyvyyden lasku on maan on siis ollut hyvin jyrkkä, niin jopa eräs keskeisessä latinalaisen Amerikan maissa mennyt alle uusiutumisrajaan, jos tämmöinen tavoite saavutetaan, niin siihen vääjäämättä kuuluu semmoinen vaihe, jolla vanhoja ihmisiä on suhteessa paljon. Eli jos me jäämme sitten huonolle hoidolle, niin ehkä meidän sukupolvi on ansainnut sen, mutta se on edellytys, että se väkiluku voi stabilisoitua. Eikö se nyt kuitenkin tämä keski-ikä niin kuin kasva koko ajan tuon 30 vuoden aikana, niin varmaan kasvaa aika paljon. Mutta kyllä se varmaan sitten, kun keski-ikäkin kasvaa, niin se työkykykin tulee siellä matkassa. Mm-hmm. Että ollaan työelämässä kyllä pidempäänkin. Sekin on totta. Joo. Ja nyt, nämä seuraavat kaksi slaidia, niin nämä on nyt tämmöiset Tilastokeskuksen sivulta väestön rakenneennusteet vuodelle 2030. Ja edelleenkin toivon, että näitä katsottaisiin positiivisessa valossa, eikä nyt katsonut muita lukuja. Mutta tämä vaan on näin, niin tämä pitäisi huomioida, ja kun nyt mennään sitten kunnallispolitiikkaan, niin nämä tulisi vaan mun mielestä tiedostaa, että näin niin kuin jos ei tälle tehdä jotain, niin näin se tulee olemaan. Tilastokeskuksen tutkimus. Niin, kunhan näyttää valtavaa hienolta kuviota siinä mielessä, että siinä on erittäin paljon kehittyneitä ja kokeneita ihmisiä kunnassa.
nimenomaan näin. Nehän on siis eläkkeelle jäänyt jälkeen työelämästä pois. Sen jälkeen on monta vuotta hyvin aktiivista aikaa, jolloin ei olla vielä missään rasitteena kunnolla. Ja sitten tietenkin loppuvaiheessa tarvitaan apua ja hoitoa ja hoivaa. Mutta sitä ennenhän siinä keritään tehdä vaikkapa yhteiskunnalle hyödyllistä työtä vielä varsinaisen työelämän jälkeen. Joo, totta kyllä, että Suomessa ei ole ikäpyramidia, vaan tämmöinen ikäukko, joka levittää verkeä siihen. Ja mulla on ollut syntyessä lähes 108 000 ikätoverkeä, ja viime vuonna syntyi 52 000 lasta. Eli suomalaiset on oikeastaan aika hyvin saanut kantanut vastuuta maapallon väkiluvusta tässä mielessä, luonnollinen väestönkasvu on kääntynyt negatiiviseksi. Mutta tämän jos näin tulee menemään, niin Koillismaalla keski-ikä tulee alkamaan 7 vuonna 2030 päälle. Tästä näkee nuorimmat ja täällä on sitten vanhimmat, kun on tosiaan on noi laput sitten lisättynä mukaan. Ja oikeastaan sitten seuraavassa niin mulla on sitten on vähän nyt tämmöinen ääripää esimerkki, niin mulla on sitten vastaava kehitys tänne Helsingin seutukunnalle, kun puhuttiin tästä kaupungistumisesta, kun nyt puhutaan kerran Kuusamon elinvoimaisena pitämisestä, niin täällä on sitten se on aika paljon alempana tämä näin. Ja se menee niin, että Uudenmaan seudulla vuonna 2030 keski-ikä tulee alkamaan 3:lla. Ja Helsingin kantakaupungissa keski-ikä tulee alkamaan 2:lla vuonna 2030, jos mennään tämän mukaisesti. Niin otan sen esille sen takia siinä, että nämä tulee olemaan aika isot erot täällä meidän maan sisällä. Ihan jo kaikessa, palvelukäyttäytymisessä, mitä palveluita me halutaan, mitä me käytetään, miten me kulutetaan, miten me äänestetään. Ihan kaikki. Ja se tulee joku tämmöinen polarisaatio tässä. Ja sitten tästä, kun puhuttiin sitten tästä koulutustarjonnasta vielä, niin pitäisi pystyä jotenkin järjestämään myös tänne meille, mä käytän nyt sanaa periferia, niin tänne meille pitäisi pystyä järjestämään koulutusta, jotta me pysytään, pysytään kehityksessä mukana ja saadaan niitä nuoria tänne ja lapsia tänne ja perheitä, jotta tämä tänne elinvoimainen Kuusamo olisi mahdollista. Mutta sitten, niin. Tuohon koulutukseen tuli mieleen, että just kun meillä on tämä esimerkiksi Jussi Mononen, tämmöinen nuori ehdokas, joka on muuttanut tänne just luonnon ja laskettelun ja tämmöisten mahdollisuuksien pohjalta, niin että samalla logiikalla kuin on alppilukio, niin sitä alppilukion formaattia pitäisi vaan laajentaa jotenkin, että mä oon yrittänyt nostaa esille semmoista pohdiskelua, että voisiko nämä kaikki meidän ammattikoulut, lukiot, kaut ja aikuiskoulutuskeskus ja Kuusamo-opisto yhteisesti muodostaa niin kuin Kuusamo-opiston tai collegein, niin kuin ne puhuttiin tuolla Pohjois-Amerikassa, ja siinä, joka opiskelija menee jollekin linjalle, niin se pystyy käymään kaikkia linjoja kurssilla ja keräämään semmoisen oman opintopaletin ja siihen vielä kaikki ammattikorkeakoulu- ja yliopistojen etäkurssit ja käymään ja samalla olla Kuusamossa toteuttaa jonkun opintoviikkopaketin, joka voi sitten hyväksyä jonnekin ammattikorkeakouluun tai yliopistoon osaksi ja samalla olla Kuusamossa ja nauttia täällä lasketella ja hiittää ja kesällä tehdä kaikenlaista, niin siinä olisi semmoinen paletti, mitä ja se sillä tavalla myös ehkä saattaisi turvata niitä koulutuspalveluja, kun nyt ne on hajanaisesti eri linjojen alla ja sitten kun nyt on tämä leikkauspaine valtiolta, niin ne helposti katsotaan, että Kuusamossa on yksi tämmöisen linja, leikataan pois se. Jos ne olisivat kaikki osanneet jonkinlaisen kokonaisuutena. Tosi hyvä ajatus. Tässä formaatti on hivenen pienentynyt, sillä ne vuosituhannen vaihteessa tuli peruskoulun yksi ruokallinen oppimista tänne muualle Suomessa. Mielestäni nyt katsottiin, että se on vähän aikainen vaihe lähtee kotoa pois, niin se tulee lukioon vastaan. Yksi vielä seuraava. Yksi on
koulutukseen liittyen niin ihan yksinkertainen asia, mikä pitäisi myös järjestää. Mä olen varmaan aika harvinaisen, jotka muualla käynyt opiskelemassa ja tuli vielä heti takaisin, mutta ja nyt niin etänä opiskelevana, niin jos täällä olisi yksinkertaisesti vaikka yleiset tenttipäivät, milloin pystyisi tehdä näitä korkeakoulujen tenttejä, niin se olisi tosi hyvä, koska nykyään se on sillä tavalla, ainakin itse kun opiskelen vielä useammassa eri paikassa, että minun pitää itsellä hommata se tenttitila ja tenttivalvoja. Ja on tosi työlästä, että jos olisi vain sellaiset yleiset päivät samaan aikaan yliopistoon. Ja tulee kalliiksi sinällä, että yhdelle ihmiselle. Ja niin, ja se pitää maksaa se, niin se yhdelle ihmiselle pitää, mulla pitää maksaa kokonaan se tenttivalvoja yksi, jos sinne monta tulossa. Niin jos olisi vaan niin yliopistojen mukaan yleiset tenttipäivät, vaikka joka kuun eka maanantaina, niin se olisi tosi helppoa. Joo, ihan tosi hyviä tämmöisiä. Niin, pieniä juttuja. Tuo järjestämisen ei luulisi olevan ihmistä vaan, että sillä alkaa olla mitään paljon opetuksia, niin kuin Kuusamossa on. Joo. Siinä on muuta järjestettävissä, usein vaan, että kuka auttaa ja hoitaa. Koska sitä opetushenkilöstä on aina vapaa, kun ne eivät siellä tänne, niin siitä on vaadittavia kuulua. Tämä on valvomatta yhteen tilaa. Niin, mutta hyvä, että sillä maksaa. Niin, mutta hyvä, että sillä maksaa. Tästä koulutuspuolesta nyt oli hyvä tämmöinen avaus, että tuli tämä luontovalokuvauksen maisteriohjelman suorittamismahdollisuus tänne Kuusamolle. Tämmöisiä vaan lisää. Ja sitten meillä on Minttu Koskenkorvo, meidän ehdokas, niin on tuolla insinööri opintolinjalla niin opiskelmassa Kuusamossa käsin niin ammattikorkeakoulussa. Joo, siihen vähän tein huomioon, että kun meillähän on tentit täällä, että ne on yliopistolla ne omat tenttipäivät ja sitten meillä on ne meidän esimerkiksi tenttipäivät, että kun ne ei osu yhteen, että siinähän sitten samassa tilassa pystyisi tenttimään yliopistoksi. Juuri näin, että sä just voisi olla, jos olisi tämmöinen oma college tai opisto, niin se sitä kautta, että siellä koordinoitaisiin nämä asiat. Joo, mun mielestä on tosi hyvä ajatus. No sitten, mennään seuraavaan. Tämä koellismaa elinvoimaisuus tulevaisuudessa, niin tämmöisiä vaan kysymyksiä nyt ja on sekä yrittäjille että sitten poliitikoille ja kaikille muillekin, niin mistä me saadaan tänne nuoria, mistä me saadaan osaajia ja jatkajia yrityksille, jatkajia kaikille tänne toiminnalle, mitä me täällä tehdään. Ja no yksi sitten, meillähän Kuusamo on ihan huippupaikka. Tämä on ihan niin kuin tämä on ihan ykköspaikka. Täällä elämisen laatu on ihan tosi hyvä. Täällä on tosi kiva elää ja olla. Mutta tämä pitäisi vielä, niin kuin, vielä brändälläkin vielä sillä lailla, että meidän pitäisi oikeasti tuoda se esille, että kuinka niin kuin hyvä paikka tämä on. Ei vaan matkailumielessä, vaan niin kuin semmoisessa asuinpaikkana ja elinpaikkana ja työn tekemisen paikkana ja yrittäjän paikkana tämmöisenä. Ja tähän sitten otin tämän, että kunnan tärkein tulolähde on kuntalaisten maksama kunnallisvero. Ja kuntalaisille pitäisi saada työtä. Ja työt syntyvät erityisesti pieniin yrityksiin. Niin, miten pidetään näistä pienistä yrityksistä huolta? Niin kuin katsottiin tuossa alussa, että suurin osa yrityksistä on näitä pieniä ja yhden henkilön yrityksiä. Niin kaikki semmoinen, jos vaan on mitään yrittäjyyteen kannustavaa, niin teknologinen kehityksen mahdollisuudet, me ollaan globaaleilla markkinoilla niin kuin muutkin. Ja sitten tämmöinen jotain radikaalia, niin jos me tässä saa tänne nyt lisää perheitä ja tämmöisiä tässä saa he pysymään täällä, niin olisiko nyt sitten jotain ajatusta semmoisessa, että kun meidän maata riittää täällä, niin voisiko jostain kaavoittaa jonkun asuinalueen ja jonkun porkkanan siihen, että joku tämmöinen vaikka etätyö alue, että siihen rakennetaan tai laitetaan paikat taloille tähän näin ja omakotitalot ja tontin saa jollain 500 eurolla, jos sitoutuu rakentamaan taloja ja asumaan 5 vuotta siinä tai jotain tämmöistä ja sanotaan, että täällä on huippuetätyömahdollisuudet ja sitten lapset pääsee hyvin harrastuksiin ja hyvin kouluihin ja
nuorillakin olisi mahdollista pysyä täällä vähän pidempään vaikka tämän kolitsin kautta, kun on sitten vaan se pysin jälkeen tai lukion tai toisaasteen jälkeen. Täällä on aika paljon niitä kylillä olevia omakotitaloja ja nimissä olevia omakotitaloja. Siinä mielessä niin kuin uuden rakentaminen ei välttämättä mun mielestä ole se must-juttu, vaan se, että peruskorjaaminen, entisen laittaminen, sanotaan nykyaikaiseen kuntoon, että tuolla jos lenkkeilee pitkin asutusalueita, niin siellä voisi sanoa, että siellä joka 20. omakotitalo on tyhjillään tai myynnissä. Se, että jos tänne rakennetaan, tännehän rakennetaan koko ajan omakotitaloja, mutta se, että mun mielestä se on aika iso riski, että jos lähtee nuori pari rakentamaan sitä 150 neliön omakotitaloa. On, mutta mieluummin tänne kuin jonnekin muualle. No toki näin, mutta sekin, että toisaalta se, että autiot talot ei ole kylän kaunistus. Niin, no tietenkin on, voihan se, uskon, että molempia tarvitaan tietenkin vanhoja kiinteistöjä. Joo, toki pitää niinku uudisrakentaakin, mutta se, että kun niitä jää aika paljon tuonne, tietysti itse ostin tuossa jotakin vuosia sitten talon, joka on melkein yhtä vanha kuin minä, niin täällä on todella paljon myynnissä. Mutta se on, että ne on joku omaisuutta ja jos ei se halua luopua, joo, sitä mutta, niin tietyn hinnan alle, niin ei sitä voi mitään. Että 3 vuotta etittiin niin taloa ja sitten luovutin. Ei löydetä oikeaan hintaan tarpeeksi hyvää kuntosta tai sitten huono kuntosta, jota voi rempata. Mutta se pitäisi saada tiettyä hintaa sitten. Niin, no kyllä siinä, sillä tavalla, jos Kaisan ajatusta seuraa, niin Nissinvaaran kyläkoulu meinattiin joskus lakkauttaa, koska siellä oli vielä vähän opiskelijoita ja Nissinvaaran isännät, ne eivät tunnisti maata, niin ne teki päätöksen, että ne luovuttaa melkein niin ilman vai pienellä hinnalla niitä tontteja lapsiperheille. Ja sitä kautta Nissinvaaralaiset pelasti kyläkoulun, kun sinne muutti sitten lapsiperheet, jotka sai halvalla tontia rakensivat talot. Ja Nissinvaaran koulu taitaa olla mitä 60-80 oppilasta tänäkin päivänä, ja se oli ihan kriittisellä lakkautusrajalla. Tämä oli yksi niistä 7 pojasta, joka pelasti sen kyläkoulun yhtenä vuotena. Mutta ehkä siinä mielessä se logiikka voisi toimia, varsinkin niin kuin nuorille lapsiperheille niin Suomessa, että Kuusamossa olisikin sellainen politiikka, että lapsiperheille, jotka muuttaa Kuusamoa ja rakentaa, niin niin olisi tämmöinen halvempia tontteja jossakin alueella. Ihan hyvistä voisi kokeilla. Ja sitten varsinkin semmoisia, jotka on yrittäjätaustaisia. Yksi, mitä Keski-Pohjanmaalla tekee yritystahot, niin hehän menee niin kuin ruotsinkielisellä Pohjanmaalla ja täällä muullakin Pohjanmaalla, ne menee suoraan Keski-Euroopan yritysmessuille. Ja ne siellä markkinoi Pohjanmaan rannikkoa eksoottisena pohjoisena paikkana tulla perustamaan yritys. Ja sinne muuttaa Hollannista ja Keski-Euroopasta Saksasta, niin yrittäjäpariskuntia perustavat sen saman yrityksen, mikä ne meinasi perustaa Saksaan tai Hollantiin, niin Keski-Pohjanmaalle heidän mielestä eksoottiseen paikkaan. Ihan samalla, mä uskoisin, että Kuusamolla on kuitenkin paremmat mahdollisuudet eksotiikkaan ja luontoon ja tämmöiseen ja tarjota keski-eurooppalaiselle pienyrittäjälle pariskunnalle niin muuttaa tänne. Että ihan sitä, että sinne pitäisi niinku suoraan hakea sieltä näitä uusia yrittäjiä myös niinku Euroopan markkinoilta. Että siellä voisi olla luoviakin uusia yrittäjiä, jotka tänne tulisi. Ja mä uskon, että kyllä kun tuossa näitä pohtia, että Kuusamon brändi houkuttelisi, niin meillä on varmaan yksi Suomen paras brändi Kuusamo. Että se, että just tämmöiset lapsiperheet saapii ne kohtuullisen talot tänne rakentaa, kun se on valtavat hinnat tuolla niin kuin taloissa niin tuolla Etelä-Suomen keskuksissa. Että, että siinä mä uskon, että monet perheet kyllä niin kuin sitä painottaa siinä valinnassaan. Tontti-hinnassahan se oleellisin ero on kuitenkin. Jos sä valmis paketin tilaat, niin ei siinä nyt hirmu iso ero, että pystytäänkö se Kuusamoon vai pystytäänkö se sanotaan Tuusulaan. Se tontti siellä tekee sen eron, että se tontti maksaa jossain etelässä sen 150 000 saattaa, minkä täällä saat ihan varmasti jollain 10 000:lla. Mutta se, että jos ajatellaan, että rakennetaan uutta ja pistetään siihen se 250 000 euroa kenties, ja, niin siinä pitää olla kyllä ajatus siinä, että me asutaan tässä 15-20 vuotta, tuli mikä tuli, kun näkee, että ympärillä on
15 vuotta, 10 vuotta, 30 vuotta, 40 vuotta, 50 vuotta, 60 vuotta vanhoja taloja myynnissä. Se kysyy aika kovaa uskoa siihen uuden rakentamiseen, kun ei kukaan halua sitten myydä sitä alle 10 vuotta vanhaa taloa sille, että saa takkiin kauheasti siitä. Mutta tämä Kuusamo pitäisikin niin kuin, pitäisi saada tämä niin houkuttelevaksi, että tänne haluaa tulla ja tänne haluaa perustaa sen perheen ja luoda sen elämän tänne ja pysyä täällä. Ja niin kuin jos täältä osoitetaan paikka ja annetaan se tontti jollain edullisella hinnalla ja siinä on niin kuin kaikki on tehty jo valmiiksi, niin se on aika paljon helpompaa myös kuin sitten löytää se tontti Tuusulasta tai On toki, mutta täällä on vielä elämisen laatuhan täällä ihan toisenlainen. Joo, hengitettävä ilma on puhtaampaa ja muuta, mutta se, että maksaakseen sen 250 000 talon, niin tarvii tienata. Siinä on se, että se pitää olla sitten semmoinen bisnes, koska täällä ei kuitenkaan ole, sanotaan sillä työssäkäyntialueella, jos joutuu fyysisesti siirtymään, niin ei täällä ole hirveästi. Niinku miten mä näkisin tuommoisen asian nyt justiinsa, kun mietitään, että se olisi etätyöllä myös markkinoita sitä, että jos olisi se asuinalue, niin sitten siinä pitäisi olla tyyliin, että se olisi niinku asukasyhtiö omistama yhteinen rakennus, mikä on etätyöoffice. Ei niiden tarvi välttämättä, niin kun ne muuttaa tänne perheensä kanssa, niin olla töissä täällä, ne pystyy tehdä niinku sitä etänä. Et se on niinku se, minkä mä näkisin tosi houkuttelevana, koska tosi moni tekee kotoa käsin töitä, eikä niillä ole tarvetta niinku mennä fyysisesti minnekään. Miksi ei sitten asua tämmöisessä ihan uskomattomassa ympäristössä ja sitten tehdä siellä officeissa niitä töitä hyviä yhteyksiä ja päässä, että sille, että kävelet talosta 100 metriä ja pääset siitä officeille, niin se olisi ihan ja pitkät jälkeen näitä vanhoja liiketiloja, ne voisi saneerata tämmöisten mikro- ja pienyrittäjien yritys Naton puolis kolmoseksi semmoiseksi yhteiseksi yritystiloksi ja siellä myös olla näitä etätyöpisteitä. Mä uskon, että se saattaisi olla jopa, mä ollaan suunniteltu sinne Petäjälammelle semmoista, sekin on hyvä idea, mutta sitten mä uskon, että tässä ihan yhden keskustassakin olisi semmoiselle tarvetta. Joo. Kitkan tiellä semmoiselle mikroyrittäjien yhteiselle Naton puolis kolmoselle. Joo, nimenomaan. Tässä varmaan tämä Kuusamokin mieluummin tiivistää, kun laajentaa palveluja osalta, että tässä jos tähän tuotaisiin tämmöinen mikroyrityksinä yrittäjille suunnattu tämmöinen kuin toimistomateriaali valmiiksista sanotaan pisteeksi, niin tässähän kuitenkin kaikki palvelut myös ympärillä. On, että mennään päivällä ruokailemaan. Niin, on lounaspaikat ja on postit ja on matkahuollot ja on kaikki. Mä en ole niin skeptinen, että jostakin syystä mä en ole niin skeptinen Kuusamon tulevaisuus just, että kun katsoo näitä isoja just näitä megatrendejä ja sitten kaupungistumisen hintaa näissä isoissa keskuksissa ja niitä asuntojen hintaa. Ja sielläkin on paljon ihmisiä, jotka on valmiita jo nyt muuttamaan pohjoiseen ja haluaisivat luontoon. Että jos tänne vaan luodaan ne olosuhteet, niin Kuusamon voisi olla just se paikka vaihtaa tänne paikka Suomessa, mihin ne muuttaisi niin kuin se kaupunkielämän. Lähiöelämän vastapainoelämäksi, ettei ne täältä käsin haluaisi. Semmoisia tyyppejähän täällä törmää, jos ne, että kun kysyy, kun ne on muuttanut Kuusamoon, niin mitkä ne perusteet, niin nehän on ne perusteet. Mä kans näin kyllä paljon mahdollisuuksia ja valosta tuolla meidän tulevaisuudessa. Tämä on vielä viimeinen slaidi. Tämä on nyt se visio nyt siitä elinvoimaohjelmasta. Eli millainen on Kuusamo vuonna 2021? Se on kaikkien aikojen Kuusamo. Elinvoimainen edelläkävijä ja moniarvoinen Pohjanmaan luontopääkaupunki. Kuusamo on rajojen ylittävä, omatoimisten ja yrittäjien ihmisten vieraanvarainen alueensa keskus. Innostus ja rohkeus ovat yhteistyön perustana. Täällä asiat tehdään vähän eri tavalla. Mä 25 vuoden kuntapolitiikka kokemuksen mulla voi semmoinen puhua, että tuommoinen ketureaktio, niin se on kuitenkin lähinnä liikkeelämän itsessä tavallaan aikaiseksi. Eli tämä kunnan elinkeinotoimi, niin sehän oli silloin 90-luvulaisen elinkeinolautakunnan pohjalla ja sitten tuli Naturpolis. Mutta vähän tuli semmoinen kuva, että nämä molemmat ne puuhastelee tai on puuhastellut tärkeiden asioiden kanssa voimatta kuitenkaan hirveän paljon vaikuttaa niihin. Eli sitä on hirveästi keksitty erilaisia porkkanoita yrittäjille, tehty vuokralunnaistussopimuksia sun muita. Ja on positiivisia ja negatiivisia esimerkkejä molemmista ruumisaasti, mutta
totuus on se, että kukaan järkevä ihminen ei perusta yritystä näiden porkkanoiden takia, vaan se pitää perustaa sinne, missä se kannattaa. Eli sitten ja Prisma tehtiin Tolangin risteykseen, vaikka jo silloin me ohattiin siitä, että keskusta täytyy säilyttää elinvoimaisena. Ne vaan meni sinne, eli vaan nämä 4 vuoden välein vaihtuvat luottamushenkilöorganisaatiot eivät pystyneet sitä estämään. Siis, niin kuin varmaan yrittäjä itse tietää, niin yritystoiminnassa kannattavuus on kaiken ajan. Sen takia yritykset ohjataan näitä liikkeitä jonnekin tiettyyn paikkaan, niin ne ei yleensä kovin hyvin onnistu. Joo, ei, sehän on sehän tähän ihan loogista nyt, miten täällä ollaan periaatteessa, että tilaa vielä kauppaan tuolla. Niin. Ne on tuossa ohikulkuteiden varrella, että siihen onneksi ihmiset nyt pysähtyy ja hän oppinut, että täällä on hyvät ruokakaupat ja käyttävät rahansa tässä. Sehän on tosi hyvä ja tuohan nyt niin kuin, siellä on kaikki isoja tämmöisiä halliyrityksiä. Ja se on tosi hyvä, mutta se on sitten ihan toinen juttu, sitten tämä toinen puoli, että jos halutaan näitä palveluita lisää ja pienyrittäjiä ja pienyrityksiä, niin sittenhän taas täytyisi olla niin kuin tiiviisti jollain alueella. Mutta se porkkana täytyy olla aika tuntuvaa, siis se, että minkälainen asiakas on paljon tärkeämpää kuin se, että kuinka paljon joutuu tontista maksamaan esimerkiksi tai tämmöinen. Se on lyhytnäköistä perustaa yritystä jonnekin halvan tontin alueen, jos paikka ei ole paras mahdollinen. Sillä on varmaan eka näkemykseni oiva ajatus, mutta sillä on, kun mä ajattelin, että kyllähän just tämä, niin kuin puhuttiin, että mikro- ja pienyrittäjien toimisto, hotellista, naturpoliksista. Kyllähän naturpoliksenkin toimisto pitäisi olla jossakin pitkän tiellä. Se on sellainen matalan kynnykset, että jos on jollakin joku kehitysidea tai joku ulkopuolinen taho, joka Kuusamoon tulee jollakin yritysidealla, että hän löytää sen, että missä on Kuusamon yrittäjä, kehittäjät. Niin sekin pitäisi olla kitkan tiellä. Se mitä, ja tästä kitkan tiestä pitäisi tehdä just sellainen mikroyrittäjä, pienyrittäjien tämmöinen liiketiloja ja sitten jo niitä tiloja, mitä ei voi saneerata johonkin yrityskäyttöön, niin ehkä asumiskäyttöön sitten tai johonkin. Onhan tähän ehkä vielä suunnitella se kauppakeskus tuohon ja sitten voisi kehitellä sitä lumimaailmaa tai jotakin talvimatkailu, vetovoimatkailu tuohon Kelärantaan, mutta siis ajattelen, että kyllähän se mitä on meidän joku yrittäjien keskus ja keskusteltu sitä, että voisiko lähestyä pitkäntyjen kiinteistöjen omistajia siitä, että kun käytännössä kuitenkin meillä on tuolla tämmöinen iso markettikeskus, niin kuin joskus on keskustelu jonkun yrittäjän kanssa, että täällä on aika kovat vuokrat näissä kiinteistöissä pitkän tiellä, että onko mahdollista jokin yhteisellä päätöksellä laskea näiden pienyrittäjien kuukausi vuokra, että tässä olisi yksinkertaisesti edullisempaa yrittää täällä mikroja pienyrittäjällä tässä pääkaupungissa. Sehän on semmoinen, mutta mä en tiedä, että pystyykö kaupunki sitä millään edistämään, mutta ja lähteekö joku kiinteistöomistaja tällä alueella, kun tämä on vanha pääkatu periaatteessa, niin joustamaan sillä. Kyllä ne vuoteen varmasti on täytynyt laskeakin kyllä jo siitä, mitä ne oli entisäätään, mutta ne 1980-luvulla oli koulussa lyhyen aikaa sellainen liikunnanopettaja, jolla tämä oikeastaan muodollisesti ennen vaimolla oli. Se oli aikanaan prima tavaratalo ja sitten auto ja kumi, niin siinä semmoinen pieni urheiluvälinen merkkaus ja se maksoi sitä 15 000 sivusta markkaa kuussa vuokraa. Meikäläisen palkka oli joku 5 tonnia, niin ne oli aika kovia vuokria, mutta en mä usko, että sillä enää semmoisia saadaan, koska Toivottavasti ei verkkareita myy, vaan vesijättejä. Muistiaikana niin varmaan Kaisella pitäisi siellä ottaa yrittäjien kokous ja hän on yliajalla. Niin, olisi hyvä, jos on kysymyksiä. Täällä on yrittäjiä, taustaisia henkilöitä ja eri tavalla, monella tavalla on työelämässä mukana. Niin onko tai vielä näkemyksiä jaettavaksi, niin päästämme Kaisan. Niin kokoukseen, että siellä varmaan odotetaan yrittäjien puheenjohtajaa, onko vielä kysymyksiä ja kommentteja, nyt olisi mahdollista jakaa yhteiseen postiin niitä näkemyksiä. No. Minkä alan yrittäjille näet Kuusamon mahdollisuutena niin tulevaisuudessa? Mikä täällä olisi? Tai mikä näyttäisi, että
No tuota, tietenkin tulevaisuudessa niin ainakin täytyykin olla, niin kyllä matkailun täytyy olla se tosi iso ala. Ja sitten kyllä mä näen tämän luonnon vara-alan ja tämän, niin mä näkisin kyllä, että se olisi toivottavasti tämmöinen iso ala. Ja sitten tosiaan tähän matkailualle, niin siihen kuuluu sitten muun muassa tämä kauppa. Että ja muut nämä matkailun tukialat. Tuleeko muita kysymyksiä mieleen? Niin... Miten tämä Kuusimon, nämä Aasian markkinat Kuusimolle potentiaalisen? Joo, no, mä näen ne kyllä, mä toivoisin, että ne avautuisivat. Nythän on vähän sitä kuopastu ja mä toivon, että yhä enemmän. Ja mutta ainakin näitä japanilaisiahan menee tuonne tästä vähän pohjoiseen, niin heitähän menee tosi paljon. Mutta toivottavasti saa pikkuhiljaa sitten myös tänne Kuusamon. Ja kiinalaisia on ollut jo tänä talvena täällä ja nyt on paljon tulossa matkajärjestäjävierailuja tänne Kuusamoon kyllä sieltä, että jos kiinalaiset saadaan liikkeelle, niin sieltä matkailijoita varmasti tulee vielä. Niille sopivat tuotteet. Tuleeko? Kiitoksia paljon ja taputuksia. Kiitoksia paljon, että tulit paikalle Kaisa ja voisit markkinoida vaikka teidän tulevaa tilaisuutta tässä, että ehdokkaille. Niin. Maanantaina on Kuusamon lukiolla kello 17-20, niin on tämmöinen keskustelun paikka, keskustelutilaisuus. Sinun toivomme kaikkia ihmisiä, mutta eritoten ehdokkaita paikalle. Siellä on sekä elinkeinoelämän edustajia että sitten joka puolueen nimeämät henkilöt keskustelemassa. Ja teema on tämä elinvoimaisuus. Elinvoimainen, miten me saadaan pidettyä Kuusamon elinvoimaisena. Ja oikeastaan millaisessa kunnassa on niin kuin hyvä elää ja yrittää tämmöisillä otsikolla. Että jos vaan pääsette, niin olisi tosi mukava kyllä. Siellä on kaupunginjohtaja pitää puheenvuoron siellä. Hyvä tilaisuus tulossa. Tervetuloa. Se on Kuusamon yrittäjien ja Pohjois-Pohjanmaan yrittäjien ja Oulun kauppakamarin ja Koillis-Sanomien yhteinen tilaisuus. Selvä. Kiitoksia ja kiitos vielä kerran. Näemme sitten siellä kaikki, jotka pääsee, niin paikalle.